Mukavaa, Tiakko, uskallatte tulla. Olis täällä Markkula Juho, Iserina Elia, Hakamäki Antti, Kautaoja Aatu, Laine Aleksi, Lampi Henri, Juhanko Viko, Touko Neste, Petäjä Aaro, Luorileetto Ville, Markkula Eero, Kavenius Juuso, Kaari Elmeri, Laine Niilo, Lupinen Aleksan, Koivumäki Iiro, Keino Aaro, Virtanen Juho, Syytmäki Alex ja Elomaa Roni. Oh!
vaan. Hei, jättä, mitä se on? Tää on pano! Ai ai. Mitä Niko aikaa on, kun puolikas? Minuutti vielä! Ja punainen löysää nyt. Niko jäi. Jees! Ja
Ciao Penaton. Thank you.
ihan selkeä. Thank you.
Yeah.